Tässä Spine Review Lego Marvel 76287 Iron Man with the Bike and the Hulk setistä. Setin takakannessa on luonnollisesti 4+-seteille ominaisesti kaikki mitä setissä tulee. Setti sisältää 2 pussia, 2 ohjevihkoa ja 2 isompaa osaa, jotka kuuluvat pyörään. Setissä tulee 2 minifiguuria, Hulk ja Iron Man. Hulkilla on täysin uudet kasvonpiirteet, joita ei ole nähty aikaisemmissa seteissä, mutta Iron Man sen sijaan on kokonaan uudelleen käytetty. Niin ikään Iron Manilla on myös 2 kasvonpiirrettä. Toinen on tuollaisen sinisen visiirin alla, ikään kuin se olisi tuolla kypärän alla. Käs näin. Loppupeleissä setti on hyvin yksinkertainen, mutta tuo varmasti paljon iloa perheen pienimmille Marvel-faneille. Mitä mieltä olet muuten setistä? Aiotko ostaa vai jääkö se 15 € hintaan kaupan hyllylle? Kerro kommenteissa.